Maanantai-iltapäivää vaan. Eli tänään on ollut ihan hyvä päivä. Ainoa se, että tuossa kun tuli bussissa, niin nitisi bussi niin saatanassa, että oikein korvissa soi, mutta se on vähän sellaista. Ja sitten muuten on pilkkinyt tänään ja väsyttänyt niin saatanasti, mutta ei sitten muuten ollut semmoinen hyvä päivä. Ja täällä olisi pientä siivous, siivousta, toi pitäisi vähän siivoilla tässä. Tuommoista ja pyykit pitäisi pestä ja pitäisi vähän siivoilla tänään ja huomenna pitäisi vähän tiskata astioita ja tollasta. Ja huomenna tulee vettä taas, huomennakin tulisi vettä niin kuin lähtee ja otetaan tosta vähän äiten tekemää sämpylää tosta nytten ja vähän jukurttia täältä ja jukurttia samalla ja sitten kalaa, syödään kalat pois. Tällästä. Sämpylää, jogurttia ja kalaa. No tule nyt, ei tää yhdellä kädellä toimi, ottakaa nyt siinä, kun ei se toimi nyt yhdellä kädellä yhtään mihinkään. Niin ottakaa nyt siinä, kun se toimi. Heti se toimii, kun noin tollasta kalaa, tai syödään tosta kalaa ja erittäin hyvää. Jogurttia, kalaa ja sitten sämpylöitä. Täällä kyllä niillä lähtee tää päivä ja joo. Kyllä mä jatkan tästä syömistä ja kyllä tää on hyvin mennyt tää päivä, että kohta aletaan siivoilee ja tollasta ja peseen pyykkiä ja tämmöstä. Näin se ilta etenee. Näin maanantaina, näihin kuvenäihin tunnelmin täältä tähän.